Vuosia myöhemmin huomaa elämän jatkuneen, vaikka sen kulkua ei ole itse aina ollut ohjaamassa. Vasta nyt pystyy näkemään, ettei ole itsestään selvää istua edelleen samalla huojuvalla tuolilla. Eikä elämä ole vieläkään muuttunut helpommaksi vuosien kuluessa. Sen tuomat haasteet vain vaihtelevat. Se, minkä joskus koki ylivoimaiseksi, voi myöhemmin nähdä vain pienenä osana isompaa jatkumoa. Niin käy, kun aikaa ei saa pysäytettyä, sen kulkiessa eteenpäin haluttiin tai ei. Maailma jättää jälkeensä muistoja, jotka jäävät tänne meidän lähdettyä jo pois. Kauniita muistikuvia siitä, miltä valonsäteet tuntuvat kasvoilla sateen jälkeen, ja kuinka kahvikupin lämpö käsissä kantaa aamuja eteenpäin. Joskus voi toivoa, ettei olisi enää pettynyt, kun äiti opetti, ettei vihaisena saisi mennä nukkumaan. Mutta ei koskaan painottanut, miten viimeistä kosketusta pitäisi osata vaalia. Ettei tietäisi, milloin se jää viimeiseksi. Elämä voi opettaa sen meistä jokaiselle kovalla tavalla. Helposti etsii syyllisiä tai tyytyy liian vähän, vaikka ei pitäisi. Lopulta jonain päivänä huomaa, ettei olisi voinut tehdä mitään toisin. Siksi pitää uskaliaasti jatkaa omaa elämää. Ei pidä säästellä itseään elämältä, kantaa kaikkea yksin. Jokaisella askeleella on mahdollisuus kääntyä uuteen suuntaan. Pitää pystyä tekemään sopu sen kanssa, ettei aina osaa. Sen jälkeen kokeilla tehdä toisin. Kun astuu sisään hymyillen, hieman epäillen, ei voi tietää sen hetken jäävän toiseen ihmiseen pysyvästi. Antaessaan itsestään jotain voi saada takaisin vielä enemmän. Ennen kipua oli vain ihminen, mutta samalla matkalla kohti jotain uutta. Jokainen katse, jokainen hengitys voi olla alku tai jonkin asian loppu. Meidän ei pitäisi ajatella menneisyyttä tai vanhaa itseämme liian usein, sillä emme voi kahlita itseämme menneeseen tai sitoa elämäämme jokaiseen vanhaan muistoon. Koskaan se ei tuo sitä kaikkea takaisin. Voi vain toivoa jokaisen muistavan, millaista on ilo ja hyvä, ja että annat kaiken muun liukua pois. Elämässä vaikeudet takuulla kulkevat mukana, ja niin myös ne hyvätkin asiat. Se ei estä, mutta voi olla mukana muistuttamassa siitä, että joskus eli. Tässä tilassa, tässä elämässä ei ole mitään, mitä asiaa se ei jaksaisi kantaa. Eletään muistaen elämän katoavaisuus, mutta samalla antamatta sen olla kaiken keskiössä, joten eletään nyt. Eletään hyvin, eletään.